Morjens rakkaat kuulijat ja tervetuloa Nadi Hammouda podcastin pariin. Tänään mulla on vieraana valokuvaaja ja konkaritatuoija Pete Voutilainen. Tervetuloa ohjelmaan. Terve, terve ja kiitoksia. Olipa liian virallista. Kaikki. Heti ensimmäiseksi, niin mikä tämä on tämä One Eye Pete-juttu? Sehän on tämmöinen, kaiken supersankariakin pitää olla joku mihin hahmonimi, teräsmiehiin ja kaikkiin. Mä oon puoliksi sotia, mikä tulee varmaan yllätyksenä osalle ja ei ehkä kaikille. Niin sitten sehän on aika luontavaa siitä sitten tulla, mutta se syntytarina ei ollut niin luontava itse asiassa ollenkaan. Se on tullut vasta siinä vaiheessa, kun Vanhaa Tattoa perustettiin. Ja Jarman Tanelin kanssa mietittiin tatuointiliikkeen nimeä, oltiin tehty töitä muutama vuosi. Ja pyöriteltiin ja mietittiin, että aika hyvä meininki, että mitä jos pitää tässäkin kimpassa liike pystyy. Ja sieltä sitten liikkeen nimiä pyöriteltiin ja kaikkea ja listattiin. Ja sitten yhtäkkiä, olisikohan Tane tai en muista kumpi meistä, niin kun on yksi ilmä ja vannai, niin sieltä rupeaa, että miten sitten vannai tattoo. Ja siinä vaiheessa mä sitten otin sen vannai peten itselleen niin varsinaisen käyttöön sitten, koska vannai tattoo ja vannai pete, niin se oli aika luottavaa sitten siinä kohtaa. Ja nyt on enää turha alkaa keksimään mitään uutta. No sillä nyt mennään sitten. Oli mitä oli. Paljon me, mitä? 10 vuotta? No, 15? Joo, no 10 vuotta sitten, yli 10 vuotta sitä vanhaa tattoa perustettu. 10 vuotta vanhaa tattoota ja sitten siinä on tatuointia vielä tulee senkin. Että mun tuli 20 vuotta sitten on toiminimen perustanut, millä on tehnyt tatuointia. No. Mistäs tämä valokuvaajapuoli sitten? Miten valokuva on tullut sun elämään? Ensimmäinen kerran oikeasti. Mä muistan kyllä, että meidän faijalla on ollut järkkäri, että Olympuksen järkkäri, mikä mulla on itse asiassa löyty faijalta. Oikeasti? Joo, ja sain sitten faijalta, se käytiin huollossa ja se on tuossa hyllyssä ja mun on joku päivä tarkoitus ottaa tuonne kadulle. Ja Olympuksen, että mikähän se olikaan, joku filmijärkkäri. Minä muuten justiinsa siis... Tästä näin, sori, me keskeytämme. Olympuksesta tuli, kato, Ross Halfin aloitti, minä en ole sitten löytänyt tietysti, koska minä olen vasta löytänyt sen. Niin sehän on kuvannut Olympukselle vissiin ennen vanhaa, sitten se meni jotenkin paskaksi, niin se ei osannut käyttää niitä ollenkaan tai jotain, ihan päin helvettiin. Ja miten viiton päin, minä nyt sotken tämän saatanan kuvion, sun Olympus-homma. Mutta sehän on Olympusmiehiä niin kuin ollut aikana. Mulla tuli siitä mieleen, että no, eikö ne vissiin ollut ihan kovia vehkeitä ennen vanhaa? Joo, mullakin vähän pointti. Se historia silleen, mutta siihen törmää joka puolen. Aina kun rupeaa käymään jotain kuvia, niin se Olympus tulee kyllä tosi vahvasti. Et niillä on ollut joskus 70-80-luvulla, niin ne on ollut helvetin kovia. Ja ne on ollut, kun ne ei osaa silleen sanoa, kun ne ei silloin kuvannut eikä niin hyvin tunne, ja mä oon tosi huono historiassa ja huono nimissä ja huono kaikessa. Tämän tyyppistä, mitä pitäisi muistaa. Oma nimi ja osoite. Ei pysty. Mut on historia pitkä ja on selkeästi ollut ykköskameroitia. No siellä löydät, vai oliko se niin kuin, se oli niin kuin perhe, oliko se perheen kamera? Joo, Fajan, ja mä muistan, että sitä oli, ja mä muistan sitä ennen Fajan-kameroita, missä on semmoinen salama, mikä plaps ja kääntyy. Tiedätkö, moneen suuntaan semmoinen salama. Sellainen neliömallinen. Neliömallinen. Ne on semmoisia muistikuvia, mitä mulla on jostain, mä oon Porvosta kotoisin ja Kaakkoispolun asuttu, niin sieltä mä oon ollut ehkä 7-vuotias tai semmoinen. Sen jälkeen sitten suora leikkaus lukioon Kuviksen tunneille. Ja siellä ekaan kertaa sitten päästiin, oikeasti opetettiin filmikameraa, käytiin luokkakaverin kanssa, Kalkkisen Mikon kanssa kuvaamassa. Selfiet Porvoon sittarin naistenvaateosastolla rintsikkaosastolla peilistä. Ja kuvattiin rintsikoita, alusvaatteita ja toisiamme ja oluita. Ja sitten me taittiin heittää ulos sieltä. Se ei sitten vissi ollutkaan kauhean sovelias, ei varmastikaan. Kakarat siellä pyörii, mitä nyt 16-17. Ja sen jälkeen sitten kehitettiin filmit. Joo. Mulla on ne kuvat jossain tallessa. Mikä Porvoossa oli se on varmaan vieläkin siinä nurkassa, se niissä joku... Siinä on ne kuvaliikkeet, mutta mä en ole koskaan Porvoossa käynyt oikein kameraliikkeessä esimerkiksi. Muista, että siellä on joku tämmöinen, missä voit käydä ottaa jotain, tiedätkö. On käynyt vähän niin ikkunat kattoo, siinä vanhassa kaupungissa oli, tai se on muuten vieläkin. Siinä on, se on vieläkin, mä kävin koska sieltä me teetin ekat filmit silloin aikanaan, kun me otin
lihalehmistä, karvasista lehmistä joen varrella, kato, kun jo me pyöräilin samana päivänä, me sanoin, että me tuun kohta takaisin. Niin kuin tyyli, ja se heti kehitti mulle. Mutta siis ne oli jossain kehitetty Porvoossa. Me kehitettiin Kuviksen tunnel itse kehitettiin. Eikä, kuin siistii. Ja se on mulle jäänyt siitä sen muistin jälkeen, että vittu mitä siistii pimiössä ja kaikkea. En muista enää tarkkaan. Mulla on nyt projektina, mä oon aina silloin täällä ostanut, mä näen myytävänä niin kaikkea kehityskamoja. Ja mulla on niitä tuossa varastossa ja se on mun projekti, että joku päivä sitten. Hei dude, mä sanon yhden ja mietin itsestäni, jos myö ikinä päästään pimiöön, myö tulla pois sieltä. Ei niin, ja kuin vitu siistiä. Ja sit mä haluan vielä suurennuskoneen. Niinku suurennuskoneen. Me tiedät sen sieltä. Vittu, mä juon vielä vahingossa. Ei kun tahalla. Ja mulla se ajatus on siitä, että mä kuvaan nytkin filmiä aina silloin tällöin. Hasseli 500, mahtava laite. Ja se on mulle semmoinen opetus. Mä haluan oppia käyttämään niitä, millä on oikeasti tehty itse. Että ei niin kuin, en sano huijata, mutta vähän kuitenkin. Nyt on helppo sitten 20 freimiä sekunnissa ja Photoshopia, niin mitä helvettiä. Niin se on, sieltä se lähtee. Sitten mennään sitä aikaa eteenpäin. Helsinkiin töihin ja näyttinä ja mitä ikinä. Ja mä oon ostanut Canonin Iksus jonkun ihan ekoin pokkari. Eikö se ollut jotenkin niin kuin kova juttu siihen? Se oli vitun kova juttu. Ja Canonin Iksus. Minä muistan, että se oli niin kuin NS high end, siis kallis ja hyvä, paras. Mikä ja niitä sitten räpsin. Mä en tiedä, ne on jossain kovella, jossain ne kuvat. Pelkkää paskaa, ihan varmasti. Sitten tapahtuu, tämä on ollut sitten semmoinen, sanoisinko 2000, ehkä 2001, jotain semmoista. Duunikaveri Jaska, Jeksi Jaska, niin osti Canonin 300. Asuin aika lähemmän, asuin tehtaan Pietarin kadulla ja Jaska sun huvilakadun siihen vieressä. Ja onko se, alkaako se olla niin kuin ensimmäisiä? Canonin eka digijärkkäri se. Niin mikä se oli? Canonin 300. Jos mä ihan väärin muistan. Ja sitten Jaska näyttää niitä kuvia ja mä menin sanotaan perselleen, että kotona ei ammattilainen ei voi saada noin hienoja valokuvia. Se ei ole mahdollista. Ja vittu, se oli jotain vähän hämärässä jotain satamassa käynyt valoja siinä, tai laivassa jotain valoja ja pimeässä viittuu, että ei tämä ole mahdollista, tämä on niin kuin tuo sairasta, että mikä toi on, että mun täytyy saada tollanen. Kun siihen aikaan niin jotenkin, mä olin mainostoimiston digiyksikössä töissä, mä näin ammattivalokuvia, olin parissa mainoksessa sittenkin, on Hesarissa jo silloin, joku spurku juomassa viiniä jossain, ja joku varmaan Helsingin kaupungin siistiyskampanjat raivatkaan nää vittua täältä, tyyppinen. Mutta ne oli hassaleita ja ne oli kalliita ja ne oli aivan niin kuin käsittämättä. Ne ei ollut niin kuin tavallisen työläisen ulottuvilla. Niin kuin ne oli niin kuin sille ei mitään ymmärtä niistä mitään, jos se Iksus oli taskus, mutta se, että se vitun Canonin 300, että järki lähti. Joo. Ihan helvetisesti. Sitten mä rupesin ihmettelemään, kun katselin Jaska kuvasta, toi on kyllä niin siistiä, mun on pakko saada tollanen. Sitten tuli mun pakko mieleen. Ja 350 tuli. Ja kauppaa ja se on siinä. Tietysti tästä, miten minä nyt tunnen sinua, jotenkin tuo pakko, minä haluan tuon. Kun se on jo sairautta. siis minun niin kuin, tässä näin alkuillasta, tässä lämpiössä oltiin, niin siellä on ollut, mikä se oli, Phase Onein 150. Mekana joo. Mitä me sanoo ensimmäisenä? Älä, me sanon, älä, ei. Älä. Me ei. Mut siis, sinä olet nörtti. Täys. Sinä olet nörtti. Ja ylpeä siitä. Hyvä, hienosti. Koska sieltä se lähti sun tekninen, sinä haluat purkaa sen, tiedätkö? Joo, räjäyttää. Olitko joku kamojen räjäyttäjä silloin pienen? En, olen vitun huono, mä olen hyvä vitun purkaa, mutta vitun huono kasa. Mutta niin tekniikasta kyllä ja koodaria, koodannut assemblerin näytöohjaamia ja ymmärtänyt niin kun tavallaan tietotavaa, miten kaikki tieto liikkuu. Mutta sitten ja siis se oli niin siistiä, että se on niin high-end ja kaikkea, se on makeata, mitä siihen liittyy. Ja aina käyttänyt tietokoneita ja tekniikkaa, mutta ekaa kertaa sitten kuvaa. No mitä sitten tämä 350, niin muistatko mikä linssi, kittilinssi varmaan? Joku peruskittilinssi. Siitä sitten mennään. Pari-kolme vuotta varmaan sille kittilinssille, ja sitten mä ostin yhdeltä kaverilta niin jonkun, mikähän se olisi ollut, joku 1.8 valovoimalla joku kiinteä ja, tai joku tällainen. Ymmärsit sinä siitä linssiasiasta, mitä se on? Vitun huonosti. Minkä pohjalta sinä niin ostit sen? Kertoksi kun se joku sanoi, että oli hyvä. Ja itse oikein, mulla oli helvetin vaikea aluksi sitten ymmärtää
niin kuin valotuksen ja aukon ja ison suhde. Mä en vittu tajunnut, mä yritin kysellä kavereilta. Mulla meni pitkän aikaa, se oli semmoista räiskimistä. Eikö se ole jännä, että se pyhä kolminaisuus, mikä on, maailman simppelin asia. Ei mitään. Siinä ei ole mitään. Mutta kun se pitää sun, mie voin opettaa, sä voit opettaa mulle, kaverille, mutta sun pitää itse sisäistää. Joo, ja omaa päähässä se lähti. Mä kyselin kaikilta ja sitten mennään muutama vuosi periaatteessa eteenpäin. Ja se pysyi semmoisena niin kuin näppäilynä, dokkarihommana. Ja mua on aina kiinnostanut, mä en ole studiokuvaaja, vaikka kuvaan vitusti studios nykyään, mutta dokkarikuvat. Se on, mä rakastan dokumenttikuvaa ja se on mielenkiintoista ja ne hetket. Koska sitten kun se hetki tallennetaan oikein, niin siinä on maagista. Oliko se kamera niin kuin jotenkin, oliko se aina niin kuin mukana tai oliko se jotain tiettyjä, kävelit siellä sunnuntaisin kameran? Miten siis se toimi siihen aikaan? Rehellisesti sanottuna, niin? Mulla ei ole muistikuvaa sit siitä. Okei, okay. Joo. Et mä sain hienoja kuvia, mutta mä en oikein päässyt, niin kuin, siis joo hienoja kuvia, niin kuin, joo parempia kuin se Liksuksen ehkä. Totta kai, niin. Mutta mä en oikein päässyt sitten niin kuin, avasko se 50-millinen linssi, aukasko se kiinteä? No onhan vittu saatana ja siistiä, oho yhtäkkiä ja mitään pokeheit. Ja ensimmäistä joo, kertaa joo. Silloin niin näki ja sain omin käsin. Silti se jäi vähän niin kuin semmoiseen huonoon. Ja sitten mä rupesin ehkä 10 vuotta sitten, vähän yli. Mä olin Nitrossa töissä ja mä olin koodarina, projektipäällikkön teknisen puolen kaverina. Mua koko ajan kiinnosti se AV-puoli, kun teki mainoksia ja Heino-Pekka ja Nikolaisen Toppa, niiden kanssa muutenkin frendejä. Niin sinne ja pääsin mukaan sitten mainostuotantoihin. Joo. Ja sitten rupesikin se videopuoli niin kuin tuntua ja on siistiä ja makeeta. Ja se vei vähäksi aikaa niin kuin se puoli mennessä, että miten niitä tehdään. Ja no okei, videokamerat siihen aikaan, eihän se ollut niin kuin mitään järkeä. Ne oli videokamerat oli kalliita. Oli jo sitten. Ja kasetille. Joo, ja mulla oli sitten, mä en nyt ihan tarkkaan muista, koska joku saattoi myöskin juopotella aika paljon siihen aikaan, niin siinä vähän hävisi viikot ja kuukaudet ja kaikki tehtiin vitusti töitä ja näin. Mutta järkkäripuolella sitten, niin kuin kamerapuolella, niin Canonin 7D, mikä sitten kuvasi videoa. No se on aika iso harppaus. Siinä on sitten, katso, vuosia mennään. Siinä on välissä, mä oon niin kuin Nitros-duunis ja olisi videoprojekteissa mukana. Sitten mä jeesailin frendei. Stope Harju, mikä sitten paljon musavideo Nightwishille ja Lovexille ja Parts of the Fallin vitu hienoja videoita. Mä pääsin mukaan jeesailemaan sinne. Joo. Ja sitten oli niin kun, pääsin jopa tuottaa mutta yritysvideon ennen kuin mä sitten sieltä Niitalosta lähdin, kun päätin, että tuli oikea sauma ja oikea hetki 27-vuotiaana mun syntymäpäivänä, jos muista oikein. Tai syntymäpäivä se oli, mutta oliko 27-28, niin hyppään sitten tästä Babylonin rattaista ja lähden leikkimään, elämään oikeaa, vapaata itseäni ja tatuoijaksi, täyspäiväisessä tatuoijaksi. Joo. Ja tietenkin perustaa uuden firman, uuden toimin sillä tavalla, että rupeaa oikeasti elättää itseänsä, niin siinä ei paljon jäänyt kyllä aikaa sitten muulle. Sitten piirrettiin ja tatuoitiin ja elettiin niin kuin täysin sitä aikaa. Ja siinä meni se joku vuosi. Kamera oli välin mukana, muistan siinä jotain kuvannut, lähinnä oltiin kännissä ja sekoiltiin. Parempi, ettei kamerat ollutkaan mukana siellä. Eikä ollut muistaakseni kamerakännyköitäkään. Hyvä niin. Ja about 10 vuotta sitten, tai vähän yli, koska mä tein, mä muistan, mä oon Hämeentiellä tehnyt, olin töissä tatuointiliikkeessä Art for Lifeissa. Mä oon Friendly Thomas tatuoinut ja mä oon itse viritellyt kameroita ja kuvannut video. Okei. Okay. Itse asiassa se löytyy muuten Facebookista, löytyy mun videosta video, mikä mä oon tehnyt Klatsin, tää 01.00.00-biisi siellä taustalla. Kun mä olin videopuoleen päässyt mukaan sen Nitros, niin se inspiroi sitten taas. Se inspiroi taas ja sitten 7D-video ja sitten rupesikin yhtäkkiä se valokuvaus tulee uudestaan päälle. Mä muistan se samainen 7D, niin minäkin olen lainannut sitä. Mikäs myöt siis tämä Santa Cruzin eka video, taisi olla ensimmäinen Anthem for the Young and Restless, Hanhen kanssa duunattiin. Joo. Ja se oli ja sulta, joku sultahan meillä oli aina jotain, se kaikki, siis jibit ja joo. Helvetti ja kaikki, niinku, se oli seiska, niin olikin joo. Mä tosissaan sen homman, sitten mulla oli itse asiassa niin, ja kato, sulla on just, sulla on hankittu, kato nämä kamat joo, ja kaikki. Joo, ja tavallaan joo. Sit, se nörttitausta ja nämä on niinku se, että työvälineet, kun on hyvät, niin se helpottaa sen lopputulosta. Se ei takaa hyvää lopputulosta, mutta se helpottaa sen lopputuloksen aikaansaamista. Totta kai. Että eihän niinku raksamieskin ammattimies niinku paskoilla
vasaroilla tai millään tee mitään, vaan ne täytyy olla kunnossa. Ja se oli mulle selkeä. Mä en koskaan kitsastellut siitä, että kaikki mitä on ollut käytössä, työvälineet, ne kuntoon. Ja luen kaikki foorumit ja kaiken mitä saatuisi. Katon kaikki arvostelut ja katon foorumeita, mitä kukakin on mieltä. Saa jonkun käsityksen ja siitä lähden sitten, että tämä saattaisi olla mulle oikein. Onko se opiskelu, niin kun itse opiskelu, niin se on tullut jo heti alussa? Se on ollut aina, mutta mä oon aina tehnyt sitä. Mä oon tottunut etsimään itse vastauksia ja lukea kaikki mahdollista, mistä löytyy. Ja se on luonteenomaista. Mä oon äärimmäisen kiinnostunut asioista, muistakin asioista. Että joku kiinnostaa, mä tutkin sit kaiken. Jos joku ei kiinnostaa, niin mä en edes tiedä se olemassaolosta. Ehkä kevyesti. Ja sitä kautta se sitten löytyi. Että se 7D1, niitä oli kaksi ja sitten oli joku 5D Mark 3, eka versio, toka versio, kolmas versio. Ja se on aina, että mä pääsen siihen haluttuun lopputulokseen, niin joku työväline, millä mä pystyn tekemään sen. Joo. Se on intohimoa. Ja sieltä löytyi, taas rupesi valokuvaus tulee ja okei, nämä videokamerat olikin valokuvausvälineitä, että onkin tehty valokuvaukseen. Ja sitten se on kuitenkin kiinnostanut, videoissakin tuodaan sit visuaalista puolta ja valokuvan omaista, miten mä oon nähnyt kuvia, niin mä halusin tehdä videoita. Ja sieltä se rakentui sitten. Ja on, että tähän päivään sitten mä en edes halua tietää, en ole uskaltanut koskaan miettiä, kuinka paljon eri kameroita ja välineitä mulla on ollut tässä välissä. Se on ihan oma ohjelma sitten siitä, kun aletaan. Sitten voidaan puhua pari päivää. ja välittämättä, mua ei ole kiinnostanut koskaan se, että eihän kaikkea voi saada. Eikä mulla ole rahaa, mä oon normaali työntekijä tietysti. Pienyrittäjä ei tätä rahaa niin loputtomasti ole, mutta kun on saanut jonkun videoprojekteja ja jotain, ja mä oon kaiken näistä rahoista laittanut takaisin tähän. Että mä pystyn hankkimaan jotain, että mä voin tehdä jotain lisää. Ja sitten kun on ollut pakko tehdä rahasta, niin on tehty rahasta. Mieluiten en tee rahasta, vaan teen halusta ja intohimosta. Ja että se on se lopputulos. Ja jos joku siitä tykkää, niin ostakot sitten. Ja tiedätkö, mikä tässä sun uhrauksessa, mun Pentti Pokka, sun uhrauksessa on tosi hyvä se, että mun ei tarvitse katsoa lukea mitään blogia, näitä satana foorumia. Me tuun kysyä sulta, että mitä suutta valokuvamaailmasta, niin siihen tiedät kaikkea. Pari kolme juttua, joo. Ja se on edelleen, mä joka ilta, joka ikinen ilta, mä illalla. Mä nukkumaan mennessä, joo. Mä käyn lukee foorumeita ja katon tutoriaaleja ja opiskelen. Se on valtava määrä työtä, mitä on tehty, mutta se on halu. Intohimo. Intohimo. Ei se muuta. Intohimo. Sehän onkin ihmeellinen asia ja silloin oma hintansa sillä, jokainen artisti, luova ihminen, taiteilija, tekijä, mikä ikinä haluaa nyt itseänsä nimittää tai kaveri nimittää, niin maksaa siitä oma hintansa. Joo. Mutta nyt kun sulle ei aikaisemmin, tai siis palata siihen, siellä on videoita. Palataan tähän, mistä se tavallaan niin kuin on alkanut sitten niin kuin dokumentaariseen kuvaukseen. Se on sulle vissiin sellainen, niin kuin sanoitkin, se on kaikista tärkein sulle. Kyllä, ihan niin kuin ehdottomasti. Olla niin kuin tarkkailija ja puhtaasti seuraajana. Joo. Seurata, mitä tapahtuu ja pieniä hetkiä, tallentaa niitä pieniä hetkiä. Et se on, mä nautin suunnattoman paljon siitä. Mä saan olla jossain ja vaan tallentaa pieni hetki yksityiskohtia ja tarttuu niihin. No miten sitten, siellä on varmaan ollut sitten joku 70-200, sä oot kurkkinut jostain. Miltä se on sitten tuntunut, kun sä oot katsoa sun duunejakin nyt, niin sehän on alkanut tulee tietysti lähemmäs. Joo. Ja siellä on alkanut tulee potretteja ja kaikkia. Me voin omakohtaisen kokemuksen niin kuin sivusta seuraajana kertoa. Mie todistin sun ensimmäistä studiosessioa. Tässä tilassa. Ja tää tilahan on One Eye Studio. No One Eye Studio, mutta mä en enää oikein. One Eye Tattoo, meillä on tatuointiliike. Periaatteessa samat tilaa, kaksi eri tilaa. Ja sitten on niinku tää studion puoli. Me käytettiin One Eye Studion nimeä silloin, kun sun kanssa oltiin. Mutta mä oon halunnut nyt jättää sen studion pois. Meillä on One Eye Tattoo Studio. Ja One Eye Media on periaatteessa mun tuotantoyhtiö, mikä tuottaa sit kuvatuotetta. Me oltiin tässä ja tämä oli vähän kylmempi ja
täällä on vähän vähemmän kalustoa. Joo, ehkä. Ja tota, burleski mimmejä, ja jumalauta, me muistan, sie tärisit. Mä jännitti aivan vituusti. Siis sie tärisit, se oli tosi raju, että niin kun... Mitä haju, mitä mä teen, vaikka teoriassa tiesin. Ja mä oon ollut studioissa, mä oon seurannut kuvaamista ammattikuvaajien suurin kynnys. Siinä hetkessä oli se, että vaikka mun hyvä ystävä on siinä paikan päällä, ja tuki ja mentori, mua jännitti ja pelotti, koska mun oma kynnys ruveta tekemään asiaa, kun tekee itseään parempien ja ammattilaisten kanssa. Mä oon tehnyt sitä aina, mä oon ollut siitä onnellisessa asemassa, että mä oon saanut tehdä aina sekä tatuointimaailmassa että kuvausmaailmassa itseäni parempien kanssa töitä, koska se on paras tapa oppia. Kyllä, asioita. Just näin. Ja kuvapuolella Särkeksen Santtu, vuosikausia tunnettu jostain 2000-luvun alusta, ja Santtu opiskeli kuvaajaksi, oli Santun lopputöissä mukana ja nähnyt sitä intohimoa ja punkkarikuvaa ja ihanen suunnattoman. Joo, joo, aivan mahtavaa. Aivan, ja kuva aivan mitä mahtava. Tekee, tosi rajuu ja raakaa ja välineet millä tekee ja ottaa niistä irti sen mitä saa. Hyttisen Jussi, taas Jana toisessa päässä, Jussin kanssa tehtiin musavideoita. Valokuvaa ja varmaan, en tiedä, mutta sanoisin, että yksi kalleimpia kuvaajia aikanaan, kun kuvasi mainoskuvaa, ja mä näin sitten sen komposiittikuvaamisen ja mitä se high-end kuvaaminen on. Ja kaksi punkkarikuvaajaa, Hyttisen Jussi, siihen aikaan, kun ei vielä sun kanssa liikuttu kimpas, oli mulle kaksi läheisin kuvaajaa, ammattilaisia, raudakuvia ammattilaisia omassa genressään, että mä uskallan hypätä samaan. Vittu, että jännitti niin paljon. Ja mä en koskaan viihtynyt studiossa niin kuin millään tavalla, koska se dokkari oli mun juttu ja ihmisten ohjaaminen ja tämmöinen tosi vierasta. Valot, videovalot, minkä takia mä kuvan tosi paljon edelleen jatkuvaa valoa. Salamat epämukavia, räiskyy, paukkuu, en näe heti mitä tekee. Sen takia videovalot on mulle paljon luontevampi. Edelleen, mutta mä dikkaan kyllä salamasta ja erityyppisesti, koska se mahdollistahan toisenlaisen. Totta kai, tietenkin. Maailmahan toisenlainen. Mutta se hetki, ollaan sun kanssa täällä, mä en tiedä, yhtäkkiä on pelkkää mustaa. Aikuiselle ei monta kertaa tullut semmoista. Mä jännitän ihmisten kanssa olla, tai pelota sillä tavalla ihmisten kanssa ja puhuminen, ja mä oon käynyt seminaareja ja isoja ihmisiä. Ja sit se on ollut iholla vielä. Mä oon ihmisten kanssa tatuoinut 20 vuotta yli ja näin ollut ja juontanut tatuointimessua ja paljon ihmisiä. Ja ei, mutta tossa hetkessä. Mun frendi. Ja siinä oli frendi Mimmi, sen oman porukan kanssa tuttu, tunnettu pitkään. Ja yhtäkkiä ei mitään haju, mitä on tekemässä. Se oli hurjaa kattoa kyllä. Hirveetä. Aivan hirveetä. Aivan vitun kamala. Mä en nauttinut vittu mistään sillä hetkellä. Paitsi sit kun sai yhden hyvän kuvan siihen hetkeen. Yhtäkkiä sit se tuli. Hiki rupeaa kuivua poskille ja kyllä tästä saakin. Ja sit tuli joku, mulla oli tosi pitkää himas. Yksi iso, mä teetin siitä sitten itselleen yhden muistoksi, että mutta sehän se on siinä, se työ, se joutuu ansaitsemaan tänä päivän hauta asti, me aina sanon. Me joudutaan joka ikinen kuvaa ja joutuu ansaitsemaan sen ruudun. Joo, aina. Ja se siinä päivänä, kun se ei tunnu siltä, että mulla olisi, että mun täytyy tehdä, tämä on vähän huono, täytyy tehdä, koska ei mitään ei pidä tehdä, mutta kun se tulee halusta. Minä haluan tehdä. Musta tuntuu, että se on eteenpäin vievä voima, mikä vie. Ja toi, mä haluan ton ja miten tämä tehdään. Ja siinä on sen on ongelman ratkontaa parhaimmillaan. Siis. Pelkkää Tetristä. Eihän se ole. Sulla on kuva päässä, sä haluat sen. Miten sä saat sen? Sä kokeilet. Joskus se tulee ja nämä vahingot, joskus jeesaa ja kaikki. Ja se on yksi, mikä on se, että... Kun aloittaa, on siistiä. Kaikki ihan on vittu, uutta. Tämä on niinku se ikuinen puheenaihe. Sitten tulee vahinkoja ja sen kautta sinä opit ja haluat tehdä ton ja miten se tehdään, onnistut sinne päin, jotain, mitä ikinä. Niin nyt itsekin, ja minä olen sitä niinku toistan sitä, kun on se tieto ja on, asiat on helpottunut ja kaikki, mutta kun vähän tietää liikaa, että pitää päästää... Jätin vaan kaikesta. Irti, eikä alkaa miettimään niin kun, tietysti, kaavoja ja kangistua mihinkään. Ja siinä on sitten taas oma työ inspiroitua, mistä ikinä inspiroituu. Mutta se, mitä sä just sanoit, niin kun sä saat sen yhden ruudun, niin sehän vie taas eteenpäin. Ja palkinto, mahtava palkinto. Sehän on
Se on vaikea kuvailla, mikä... Minä sanon sitä kuvaorgasmiksi. Kun joo, siis, ne on semmoisia mikroorgasmeja. Siis aihepiiri on ihan sama mikä. Ei sillä ole mitään. Ei sillä ole mitään vitun väliä. Vaan se kun saatte ja muotoja, koska myöhän nähdään valoja varjoa ja miten joku asia... Aihepiiristä riittää. On se sitten mitään, tietokoneen joo. joku osa tai joku peräkoukun mainoskuva tai mitä näitä on ikinä tehty. Niin, tai ihmisvartalo. Tai, se on ihan sama, kun siinä on se tietyt... Me nautitaan visuaalisista asioista ja kaikki. Mä just mietin yksi päivä, että kuuro vai sokea? Mutta mun ei tarvitse sitä miettiä. Sulla on ehkä, sä oot itse musamies. Mutta me jotenkin tulin, me katsoin näitä paraolympialaiskisoja katoa. Niin siinä me aloin jotenkin miettiä, että mut kyllä minä nyt tänä päivän sanon, että silmät on mulle tärkeämpi kuin se, että se musa ei ole katoa, jos se olisi 10 vuotta, sitten kysymys, jos sanoin, että olisin niin, vaikka, ei. Että miten havainnoi ja näkee, ja sitten kun sellainen pilvi on pään päältä lähtenyt pois, synkkä pilvi, niin miten näkee kauneutta ja hyviä asioita, siistä juttu joka paikassa. Maailma on täys. Niin kuin maailma on täys kauneutta mitä värejä. Ja, että kyllä se olisi niin kuin kauhia juttu. Mutta siis sitten dokumentaaristi ja miten me sieltä päästäisiin nyt, no sehän alkaa sieltä tämän tarina ja niinku tavallaan tämä, mikä tässä nyt... Niin kuin kuulijoille, katselijoille huomautettakoon se, että me ollaan Peten kanssa käyty aika pitkä tie yhdessä. Ja rinnanmarssittu tuolla pitkin. Rinnanmarssittu. Meillä on niin kuin yhteinen historia ja sparrattu todella paljon. Tehty töitä ja sparrattu, joo. Ja tämän studion kasaan laittaminen ja kaikki, niin se on niin kuin inspiroinut kumpaakin ja kaikkia. Ja sitten kun sä sait tilan ja oot itse kertonut, että näit, miten mie työskentelin tässä, ja mie taas näin, miten sä työskentelit sun niin kuin se kauhean drive tehdä duunia aamustiltaan, se inspiroi taas meikäläistä. Ja mie jatkoin sitten matkaa, ja sitten sulla olikin tila vihdoin tavallaan niin kuin ihan itseksesi. Joo, mistä sinä olet monta vuotta jo haaveillut? Niin siitähän niin alkoi sitten. Kerro siitä. Kaksi asiaa. Sitä ennen yksi mun haaveesi toteutui. Ostin 500 Hasselin. Käytettynä mahdollisin veskun joku silloinen tyttöystävä tai tuttu Punavuoressa Kirppiksellä. 555 ELD, semmoinen, missä on kasetti perä kiinni. Ostin sen. Miten mä siis tulee siis niin kuin... Polaroidin perä? Ei, vaan siis se on kiinteä semmoinen studioversio tuosta 500 Hasselista, mikä mulla on tuossa. Miksi mä muistan? Se oli kuin se eka. Okei. Ja se on semmoinen, että kun mulla on ollut semmoinen, että kuvaajana mä oon haaveillut, ja että siinä päivänä, kun mä pääsen kuvaamaan filmi Hasselilla, niin mä saan sillä onnistuneen kuvan. Sitten mä koen, että mä en ole käyttänyt valokuvaajaa nimitystä itsestäni. Mä vierastan sitä. Muutenkin enemmän visuaalinen, olkoon minkä tahansa artisti tai muuta. Kato, näitä on alkanut pulpahtelemaan mun korvaa nyt. Joo, ja mulle se on ollut se, että sit kun sinä päivänä mä pystyn oikeasti taas ottamaan sen filmikameran ja kuvan filmille, ja se onnistuu sillä. Ja sitten se tuli se Hasseli tähän taloon, ja sitten me päästiin tuohon noin. Ja muistan pari filmilatausta, kun eräs nännikuiska ja hammuilla yrittää filmiperään laittaa filmiä. Siitä on todistusaineistoa. Aivan päin vittuun. Kyllä siinä oli huippukuvaajat aika kaukana ja mä nauraan tuo kuset housus. Ja se oli silloin, se tuli, se filmihasseli. Siitä mun ekoista... Niin 120 filmiä siihen peränä ja kampia. Mä vetäisin ja... Onko sulla se jossain jemmas vielä se kamera itsessään? Ei, no sehän mä vaihoin. Mulla on 500 ilmasta niin kuin alaosaa. Kun se oli iso studiokamera. Ai niin, kun se on se, onko se niin kuin moottoriperäsi? Joo, siis tällainen. Nyt minä muistin. No joo, niin. Ja sen mä vaihdoin sitten pienempää, koska se oli vitu epäkäytännöllinen. Ja mä sain ekat kuvat ikinä ja kuvasin, ja mulla on tuolla seinällä on teettänyt sitten alumiiniprintin, kun kuvasin Rihannaa tässä näin ja sain onnistua. Ja en mä tietysti siinä tiennyt, että onnistuiko se vai ei, ja sitten filmiä. Mä kehitin filmit, mulla on skanneri himas,
hain joo, filmit, menin joo. kotiin ja skannasin. Mä en uskaltanut ottaa niitä sieltä pussista pois. Joo. Mä pistän skanneriin, että se tulee näin. Ja luukkukin. Mä en kattonut niitä kuvia. Mä näin, että siellä on jotain. Joo, joo, joo. Ja skannasin, ja sitten kun se tulee siihen ruudulle, niin mä olen, että mitä vittua täällä tapahtuu. Mä oon onnistunut siinä. Ihan sairaan siistiä. Ja oli skarpitkin suurin piirtein oikeassa paikassa. Ja niin kun sä olet, tää on niin kun maailman siistein juttu. Mikään ei ole siistimpää maailmassa kuin tää. Ja siitähän alkoi sitten se seuraava sairaus. Ota sille vittu keskarin medium formaatin kameran kuviin. Mikään niin. ei tunnu enää miltään sen jälkeen. Niin. Paitsi sitten yksi toinen juttu, mihin voidaan tulla kohta. Mutta, ja eikä puhu mitään likaisen juttua, älkää kuvitelkakaan. Ja jotain likaisempaa. Niin, paljon likaisempaa kuin voitte kuvitella. Teidän mielikuvitus ei riitä siihen. Niin siitä alkoi sitten taas uusi. Et mä löysinkin työvälineen, millä mä haluan kuvata studiossa. Ja sit mä tajusin jo siinä, mä olin tajunnut sen, että mä olin Tanille puhunut Jarvalle, kenen kanssa Vanatattoa perustettiin. Mä olin silloin haaveillut tilanteesta, että mä voisin maskeerata malleja ja ottaa niistä kuvia ja tehdä niistä tatuointimalleja. Okei. Ja Tanne mulle sanoi, että no nythän sulla on se, mitä hän silloin puhuit. Yli 10 vuotta, 12 vuotta sitten. Niin, se ajatus on laitettu itse. Se on siellä ollut ja mä haaveillut tilanteesta. Mä en ehkä silloin kuvitellut, että mä välttämättä itse kuvaisin, mutta mulla olisi niin idea saada maskeerattua ja rakennettua ja käyttää tatuointimaailmassa niitä kuvia. Ja mitä mä nyt sitten teenkin, että rakennan malleja ja mallien kanssa mörköjä ja kaikkea muuta ja on ottanut tatuointeihin niitä. Ja mulla on selkeä synergia näiden kahden maailman välissä. Joo. Se on hyvin luontavaa. Ja sieltä sit oli hasseli ja sitten totesin, että filmiä, se on, mä oon kevyesti ADHD ja levoton, niin se filmin kanssa pelaaminen vähän työlästä. Niin sitten hommasin digiperän, 50-megasen Kennon hasseliin. Ja sitten rupesi tapahtuu. Että se oli. Ja siellä mä kuvasin tosi paljon. Ja se mulla on ollut viimeisen 3,5 vuotta sitten. Milloin se julkaistiin, mä ostin se heti. Se on aika haastava käyttää kaikki näissä. Ihan hirveetä ja mahtavaa. Ja se on noihin. Sitten sen jälkeen mä sitten vaihoin Canonit, vaihtui Pentaxin 645 keskariin. Vain kaikki, mä olin Canoninkin hommannut satana, niin mulla oli 2 7D ja 5D, tosiaan Markki 3. tai joku niistä ja vein kaiken ja mä olin yhden kuolipesän ostanut kaikki kamerakalustosakin niitä näit sitten, niin mä vein kaiken. Telejä ja laajista ja vittu kaikkea ja kiinteitä ja ihan mitä vaan. Mä sain Pentaxin 6.5 ja yhden, olisiko se ollut 5.5, mä en muistaakseni kiinteä. Joo. Ja sitten se sanoi se myyjä, että aika kova veto. Mutta ei oo. Tää on, näin se pitää tehdä. Oi jumakautta. Sitten mä vein tämmösen kassellisen kamaa ja sitten mä tuun yhden kameran kanssa. Siihen päätökseen vaikutti Philip Bloom. Paljon sehän kuvasi ja mä niin luen paljon ja katson, no. että toi rupesi vaikuttaa hyvältä. Ja siinä on sama kenno kuin Hasselis, Hasselin digipärässä. Ja Philip tuossa Fujissa. Se on sama periaatteessa. Mä olin tutustunut vähän siihen. Pentaxissa ja tuossa Hasselin 500. Niin just. On sama. Ja siitähän nyt sekin mulla oli se. No 3 vuotta, koska mä vaihdoin sitten nyt taas sitten. En olisi varmaan muuten Pentaxista vaihtanut pois, mutta niillä ei ollut mitään roadmappia optiikkapuolella. Tarvii laajista aika. Ei ole niin kuin, se on sääli, koska se on kamerana. Mä nautin sillä kuvaamista tosi paljon. Äärimmäisen mukava, äärimmäisen todella kova työhevonen edelleen. Koska tahansa voi suositella. Dikkaan helvetisti. Mutta sen sitten vaihtui sitten Fujin keskariin, koska siellä oli mulle parempia optiikoita. Millä mä pystyn, että mä voin tehdä. Ja nyt se on ollut käytössä? Se on ollut vuoden käytössä. Joo. Fuji-studiossa pääosin. Joo. Ja sitten on tämä sairaus sitten, tämä leikaismi tuossa rinnalla. Leikaismi. Joo, älkää lapset lähtekö siihen hommaan. Konkaritatua ja valokuvaa ja visuaalinen artisti Pete Voutilainen. Mitäs tää leikanismi nyt oikein sit onkaan? Onko sellaista sanaakaan, mutta voiko sit äsken sen nimittäin sanoa? Leikaismi. Niin. No eikö kaikki ismit on niinku hulluutta? Eikö ne nyt on vähän hullu? Mitä tahansa menee ismiksi, se ei ole enää välttämättä tervettä ja hyvä. Mitä? Nyt ollaan niinku. Nyt ollaan niinku sit. Sit yhtäkkiä oli kato keskiformaattia ja Pentaxia ja Fujia ja. Miten sitten täällä, miten siihen lovelankesit sitten leikaa?
Se on oikeastaan vähän sattuma, mutta se ei ollut sattuma niin, että sitä ei olisi mietitty, vaan mä olen pitkään miettinyt, että mä haluaisin yhden kiinteän pokkarin hyvällä optiikalla, pienemmän, koska mulla oli Pentaxi, pääkamera, mikä on aika iso kokoinen, pienimmälläkin optiikalla niin se on aika järeä. Ja mä halusin sitten kakkoskameran, mikä on sitten pienempi. Ja mä olin katsonut Fujin, siis Sonin RX, mikä on kiinteä 35 taitaa olla. Ja sitten Leikan Q. Ja oli se Fujin satanenkin jossain välissä. Joo, se oli siinä, mutta se ei, vaan nimenomaan täydenkennon. Ah, täydenkennon. Joo. Et niin kun, koska mua kiinnosti, sit mä oon kuitenkin, mä oon sen verran sit nörtti ja dikkaan sit kuvasta ja täyskennä piirtää eri tavalla kuin kroppi ja sit kun on nähty keskari ja tavallaan mä oon kuvannut niin vitusti eri kokoisilla kennoilla ja näillä ja sit tietotaan sit mitä mä haluan. Ja tavallaan mä haluan sen dokkarikuvaukseen sopivan, joo, pienen, kivan. Nehän ei ole mitään pieniä kuitenkaan se RX, Sony tai Q, mutta riittävän pieniä, että mä jaksan kuljettaa sit mukana. Että mä oon tottunut Pentaxiin, tai mä oon kuljettanut sit viimeisen 10 vuotta kameraa joka paikkaan, mihin menen. Mulla ei ongelmaa kantaa mukana, mutta vähän snadimpi. Reppu, ei tarvi kamerareppua tai muuta. Lueskelin taas katoa ja aina se tulee uudestaan tää kuu, Leikan kuu, joo, törmään siihen ja saa hyviä arvosteluita ja näyttää aika kivalta. En ole koskaan kuvannut Leikalla mitään, koska se oli Hasselin rinnalla se toinen unelma joskus vielä jotenkin. Näin. Sitten mä näin kameratorille, tuli Tampereelle myyntiin. Käytetty, uusi käytetty. Ja sitten mä katsoin tätä kamerakaappia, mikä mulla on tossa. Mitä mä voin laittaa vaihassa. Nyt lähtee kaikki. Taas. Kaikki. Tämmöisen repun kanssa ajoin prätkällä liikennerajoitusten mukaisesti ihan vitun kovaa Tampereelle. Tampereelle? Tampereella kameratori. Niin, mutta siis siellä... Mä joo, otin tosta noin, soitin sinne tai laitoin vissiin nettiin, että hei, tämmönen on varaa. No, miten me tämän storin on missannut? Täräytin aamusta Tampereelle ennen työpäivän alkuun. Tää studio oli puolen päivän alkuun ja löin vitusti kaikkea kamaa ja sain suurin piirtein niin plus miinus nollalla Leikan kuun. Ja se on siisti tarina. Se on hullu. Yes, ihan mahtavaa. Se on hullu, voi hittolainen. Se on siisti, mä otan sen. Kuun paketin, kävelin prätkälle, aukasen. Mä oon nähnyt tätä vaan niin kuin YouTubessa ja mainoksissa, ikinä ottanut mitään. Otin prätkän mittaristosta tyyliin kuvan ja otin sen jälkeen näytöstä kuvan, että vittu tällainenkin vielä. Sillä hetkellä, kun mä otan sen käteen, mä katsoin siitä Viewfinderista, mikä on edelleen yksi. Nämä on tietysti puolueellisia ja täysin mun mielipide, mutta olen katsonut monen Viewfinderin läpi. Kun se ei ole se on näyttö, pien näyttö, mahtava. Ja sitten mitä vittuu, tämähän on ihan, se on skarppi, se on siistiä, se piirtää oikein. Ja se tuntuu hyvältä, se tuntuu oikealta. Tämä on mun matkakamera, se on tässä. No, siitä se sitten rupesikin lähteä. Joku se on myyty jo? Ei. Ei. Ja, nyt me kiusaan sinulle. Se, joo. Mutta mulla on semmoinen tunne, että koska se on taas aloittanut yhden merkittävän ajanjakso mun elämässä. Et sitä ei kyllä ehkä ihan no, helposti. Se. Naulaat kaikki sen seinään joskus. Niin, mä oon yhden kameran naulan tuohon seinään. Mutta se. Joo. Sitten kävi niin, että mä lähdin viikoksi kuvaa Atenaa. Ja mulla oli sit, mä olin kuitenkin sit jotenkin siinä välissä hommannut Sonin videokamerassa, koska Pentax ei taas nyt ollut videokamera. Ja mulla oli sitten messissä Sonin RX7 ja R2, kohan se oli, ja sitten mulla oli kuu. Kuvausvalija, että mä kävelen monesti kahden kameran kanssa, mulla ei mikään ongelma, se ei ole mun mielestä olo, mä teen juttuja, mä haluan vaan, se kuva merkitsee, se on ihan sama. Miten sä käytät? Mulla oli silloin Black Rabbitin duali tämmöinen. Onko sulla vieläkin sama? On, ja nyt mä käytän sitten aika paljon merkin, Peak Designin. Joo. Tämmöisiä yksittäisiä hinnoja, mutta jos mä otan kaksi kameraa, niin mä otan Black Rabbitin. Joo. Se on ihan vitu hyvä piste. Ja mä kävin siellä aika paljon kuvasta striittiä kanssa, itsekseen kävelee illalla ja muuta, niin mulla on toisessa kainalossa kuu ja toisessa se Sony. Ja mä otan kuun ja kuvaan, se on 28 millin lais, sitten mulla on tyyli, olisiko ollut 80, 85 kiinteä
Sonissa. Ja aina vaan jotenkin, vaikka mulla on saatana tämmöiset kääpiön kädet, niin silti niin kuin ei oikein satu. Ja se on, valikot on Sony-insinöörit, mä annan sulle vittu korvatillikaa, kun näin seuraan kerran. Ihan hirveitä käyttää, aivan kamalaa paskaa. En ole viimeiseen vuoteen kahteen koskenut. Aivan kamalia. Siis mulle. Joo. Kun mä puhun kuvauskokemuksesta. Kyllä. Aivan hirveä. Kuu, tää on hyvä. Eli se koko ajan meni enemmän kädet niinku sit siihen. Ei, ja sit mä kuuhun, se oli, kun se tuntui kivalta. Se oli sen verran raaka veto sitten, että mä tuun Suomeen ja näin, että Rajalalla oli myynnissä Leikan S:llä. Eli vastaan sitten Canon ja Nikonin näitä huippumalleja käytetty. Mä otin sen Sony kainaloon ja marssin Rajalaan ja nyt on semmoinen homma, että näin ja tänne ja mä otan ton. Mä en ole koskaan vittu, mä olin kyllä arvostellut taas kerran, mä en ole kuvannut sen mitään koskaan ikinä. Ja no siinähän sitten, sehän on niin saatana iso kauppa silki tehtiin, niin mä ostin manuaaliadapteri. Ja tulikohan se heti 2490, en muista, mutta aika pian. Mutta itse asiassa pääosin kuvasin sillä manuaalilinsseillä. Leikan M-linsseillä, jolloin se on aika kompaktin kokoinen ja focus peaking toimii täydellisesti manuaalikuvaukseen. Ja mä otan sen S:llä ja tää on se juttu, piste. Se tuntuu oikealta. Ja siitähän se lähti. Sittenhän mä ostin yhden käytetyn, Walter Hirvoselta yhden käytetyn 240-sen, jonka on sitten vaihtanut monokromiin, mikä on myös semmoinen porukka sanoo, että mitä järkeä, että ostat tänä päivän digikamera, mikä kuvasi värikuvia. Maksaa enemmän kuin värikuvaa ottava vastaava. No, oman käyttökokemuksen mukaan. Paras niin, kamera, mitä mä ikinä omistanut. On siinä. Totta kai mun rakkaus mustavalkoista kuvakohtaa on ihan niin kuin, ja se niin kuin se on mulle tärkeä. Se niin oli, mullakin se oli semmoinen hyvin analyyttinen loppupeleissä. Mä olin lukenut siitä, joskus naureskellut silleen, mutta sitten mä katsoin Lightroomissa kuvamääriä. Ja mitä mä käännän? Ja mä käännän mustavalkoiseksi. Mä rupesin kuvaamaan 8% on mustavalkoista, niin kuin dokkarikuvista, striitistä. No siinähän se käyttäytyykin niin. aina paremmin dokumentaarisessa. Me havainnoidaan väärin, me nähdään väreinä tämä maailma. Jätä se väri pois ja katsot sen jälkeen vaan kohdetta valovarjoa. Mä kaikista kameroista... keskityt ihan eri tavalla mä siihen pistän kaikista kuvaan. Näytöt näyttää aina mustavalkoista. Okay, mä kuvaan kaiken. Ai, pistän aina joka ikisestä. Mä en halua värejä, kun mä kuvaan. Studiosta totta kai, jos kuvaa, niin se on sitten eri asia. Muuten ne on aina mustavalkoisella. Minä olen sanonut harjoittelijoille, että näin, että kuvaa mustavalkoisen, JPEG mustavalkoisen ja kuvaa 2 viikkoa, 3 viikkoa, kuukausi. Sen jälkeen minä lupaan, että ne värit, kun sinä alat laitat värit päälle, ne räjähtää. Koska sinä opit valon ja varjon. No sehän siinä onkin, koska se keskittää. Ja sen jälkeen se väri niin kuin... Ne syttyy ne kuvat ihan eri tavalla. Ja sehän siinä on ainakin itsellekin, kun tarkkailee koko ajan kattoo, niin ja sitten jossain tuossa niin M-läinen, missä nyt ei tietysti katsotaan vain niin viewfinderin läpi, se on eri asia. Mutta norminaissa niin digijärkkäreissä, niin kun katsoo sen mustavalkoisen läpi, niin sä et kiinnitä mihinkään epähuomioihin. Totta kai värit voi mausteena ja muuten olla, mutta mä rikkaan valoja varjo vaan, pelkkiä muotoja. Ja se on jotenkin... sommitellullisesti mulle henkilökohtaisesti helpompaa, kun se on, mä vaan näen sen, että mitä se menee. Valovarjoa ja sommitelmaa ja dokumentaarista, no sit päästään tavallaan siihen alueeseen, mikä on sulle uusi, eli studiokuvaus. Joo. Sun töitä näkee nyt paljon, siellä on paljon studiokuvaa. Aihepiirit vaihtelee, on ne potretteja tai on ne, mikä sellaiset niin kuin, sanotaan kauhukuvastoa. Joo, siis sanotaanko näin yhdellä sanalla vaikka tällaista kauhukuvastoa siellä, ja potretteja ja kaikki, niin jos siitä ensimmäisestä tärisevästä hetkestä tässä tilassa, niin onko tämä nyt sulle tuttu työmaa ja totta kai siis tuttu työmaa ja kaikki, mutta miltä se nyt tuntuu se kuvaaminen ja... Se on kaksijakoinen edelleen se jännitys, mutta se on hyvä jännitys. Mä jännittää enemmän se, että mitä tulee tänään tehtyä. Joo. Koska mä näen näitä hirviöitä ja monstereita ja kaikkia juttuja. Mä oon tietysti piirtänyt koko ikäni ja kauhuleffafani monen tavalla. Lähinnä mä en ole kauhuleffafani, vaan mä oon sen visuaalisen kauhuestetiikan fani. Joo.
Ja se on mikä mä oon kiehtonut. Ja yhtäkkiä mä ymmärrän, että mulla on työväline, millä mä pystyn saamaan kuvat mun päästä ulos. Ne on niin monimutkaisia, että mun piirtotaidot, vaikka kuulemma on ihan ok piirtää, niin mun piirtotaidot ei riitä sen kuvan tuottamiseen. Eli sulla on uusi työkalu vaan ilmasta itseäsi. Ja yhtäkkiä mä pystyn käyttämään kaiken sen 40 vuotta piirtänyt tai varmaan 35 vuotta piirtänyt, tatuannut 20 vuotta ja kaikki se, ne välineet ja metodit mä pystynkin tuottamaan. Mä teen itse bodypaintit ja mä puustan ja näen, koska se kuva mun päässä. Mä en halua edes näihin mun omiin taideprojekteihin mitään maskeeraa, koska se ei ole mun visio. Mä oon opetellut sen takia käyttää kaikkea mahdollista. Ja yhtäkkiä se mun pääs vaan kuuluu semmonen vittu jäätävä naks. Ja sitten näinhän se piti ollakin. Se on se työväline, mitä mä oon kaivannut. Ja se tuo mulle helvetistä lisää, että mä saan ne pihalle. Ja sitten on ihan ihmisiä, kenen kanssa mä saan niitä toteuttaa. Ja Aimola Jonna, ihana muusa, kuka on ollut mulle välttämätön työväline päästä tähän pisteeseen. Joo. Ilman Jonnaa, ehkä joku muu joskus muulloin jollain aikajänteellä, mutta että se olisi ollut näin intensiivinen. Meillä 3 vuotta sitten, pari päivästä oli 3 vuotta sitten, ekat studiokuvaukset Jonnan kanssa. Joo. 2,5 vuotta kuvattiin sen kanssa saatana kuin demonia riivaamat. Joo. Käsittämätön määrä. Joo. Mimmi dikkaa itten kauhujutuista ja mahtava malli ja upea Mimmi. Ja se meidän yhteistyö muuttui semmoiseksi saveksi, ja mikä muovautuu. Joo. Ja se lukee mun ajatuksia. Mä heitän referenssikuvia, mulla on tämmöinen idea, tämmöinen ajatus. Ja sit kamera päälle, sit hävii 1,5 tuntia johonkin. Sitten me vaan katsotaan. Näin. Se on ensimmäinen vaihe mun kuvatuotteesta. Joo. Ja sit mennään himaa ja fotariin. Ja sitten ruvetaan maalaan. Et se on mulle se canvas pohja periaatteessa siinä. No, joo, joo. Ja sitten lähdetään muokkaamaan. Ja mä nautin siitä sitten, että mä voin ottaa vielä ja maalata ja piirtää. Ja sitten tullaan siihen kolmanteen asiaan ehkä tässä, kun printti. Mun mielestä valokuvat kuuluu fyysisiksi. Siinä vaiheessa, kun studiossa rupesin kuvaa, mulla oli ihan selvä homma, että täytyy joku. Mä ostin näin ison printtäri himaan. Mulla oli, en mä muista, Epsonin joku helvetin iso. Niin. Et mä saan vaan ne helvetin kuvat. Mä haluan, mun on pakko saada se, että se on fyysinen, koska se herää henkiin paperilla. Ei se ole mistään Instagramista tai nettisivuilta. Niin. Ja harmikseni mun täytyy sanoa, että me printtaan, emme ole niin kuin, nämä viimeisimmät näyttelyt, me muistan esimerkiksi, me näin ne Tommi Niemen alumiinit, mä oot herran jumala sentään, niin kuin, voiko tämä olla, me näin TKP noin maisemat, itse mä katson tässä, ihan, me liian vähän teemme, mun pitäisi enemmän, ehdottomasti, kaikkien kuvaajien, koska se miltä se tuntuu käännellä ja katsella näin, on se, totta kai sitten on omat jutut alkaa niin materiaalien kanssa pelaa ja kaikki näin, se on oma homma, mutta että näkisi sen, saisi koskea siihen omaan ruutuun. Näille kotirunkkareille, pois sieltä foorumin äärestä, unohtakaa ne pikselit ja resoluutiot, te ette tee niin mitään, jos te julkaisette niitä Instagramissa, vähän oikastuna, mä korjaan tätä lausuntoa kohta. Okay. Tulostakaa ne paperille, kattokaa niitä ja kattokaa sen jälkeen. Tarvitteko te nyt sitä 48 megapikseliä tai riittäisikö vaikka 12 megapikseliä? Koska siihen vitun Instagramiin tai Facebookiin tai mihin tahansa, niin te ette oikeasti tarvii sitä. Paitsi että tarvii, koska ne piirtää eri tavalla ja syvät terävyydet ja kaikki. Mä vähän annan backupia saman tien, koska se ei ole absoluuttinen totuus, vaan pointti on siinä, että tulostakaa ne kuvat, kattokaa miten näyttää. Analysoikaa sitä omaa tekemistä sen pohjalta, koska se on mulla kehittänyt. Että sä näet sen, tältä se niin kuin näyttää näin. Mitäs mä sitten muutan, mitä mä teen, mihin mä kehitän, mitä mä rakennan siellä. Ja mulla ei ole tuohon paperiin ollut hirveä intohimo koskaan. Vaan mä käytän alumiinia ja lasia ja akustolevyä ja kaikkea muuta kuin perinteistä. Ja se on tavallaan sitä luovaa osa sitä mun kuvatuotteen tekemistä, että se tulee osaksi sitä kuvausprosessia. Ja kuva tässä mä ajattelin, että tämä on niin alumiinia, kiiltoja, kontrastia ja kaikkea valasta ja näin palaa puhki. Voiko se olla jostain pois sitten siitä luomistyöstä itsestä, että sä ajattelet niin jotenkin teknisesti? Ei, vaan se antaa siihen lisää. Se antaa lisää? Joo. Koska tavallaan se, mä näen sen ja mä haluan tän ja tuossa on niin kuin kiiltävä. Mä tiedän, että valkoinen palaa puhki, mä suunnittelen jo valkoiset taustat näin ja mustat kontrastit. Ja sehän on luovaa.
Mä vaan tiedän, mihin se tuot, mitä sillä tuotteella niin tehdään. 2,5 vuotta mä oon sitä harjoitellut. Nyt mä tiedän tämän verran. Mie vaan se, sen... Ja se on yksi... Mie tiedät se... Oot sanonut, että niin kuin, siis, lyhykäisyydessä se kuvat printtiin. Tavallaan ajatuksella se kuvat printtiin jo. Arvaa, kun minä tein ekaa näyttelyä, minä olin ihan kusas. Minä olen ikinä miettinyt, että mitä, siis minulla on aivan niin kusinen homma valkkaa kuvia. Kun minä olen vetänyt vain tunteella, ottanut kuvia. En minä ole miettinyt ollenkaan. Ja siinä se tuli sitten, että se ajatus, että tämä mikä tehtiin sitten leikayhteistyössä, tämä viimeisin meidän yhteisnäyttely Rajalas, niin siinähän oli ajat, siinä minä tiesin. Että siinä, nämä tulee niin kuin siinä on vissi ero. Siinä on. Se ajatus on, ja eikä se vähennä, vaikka minä äsken haastoin sinua tahalleen, koska mun tarvii tehdä se. Minä vastaan itse kanssa, että ei se vähennä sitä. Ei, ja nimenomaan se, että studiokuvia nimenomaan rakennan, se on semmoinen osasto luovaa prosessia. Mm, kyllä, joo. Kun mä lähden tuonne kadulle, niin mähän vaan dokumentoin, mitä mä näin. Se on ihan vitu se sama. Joo. Ja se on sitten ne toimii, ja totta kai ne kaikki toimii jollain tavalla, mutta nimenomaan tuo materiaalin, kun se on niin kuin yksi kerros siinä lisää periaatteessa. Niin se on semmoinen työvälineen osa, mikä tuo ihan uuden ulottuvuuden, että sä et noita samaa kuvaa, kun sä katsot näytöltä, näin, mutta sitten siihen tulee se yksi kerros, kiillot, tekstuurit, mitä tahansa, valo täältä, ne muuttuu. Se on aivan mahtavaa. Nörtti mikä nörtti, hän tuosta voi mahoton sen takia. Kenestä? Mutta se on olennainen osa ja mun nykyistä työskentelyprosessia. Joo. Tosi siisti. Valokuva ja konkaritatuoja, visuaalinen artisti. Nörtti. Nörtti. Hullu. Pete Voutilainen. Paikalla. Missäs tänään mennään sitten? Sä oot ottanut studion haltuun. Sulla on kamat kunnossa ja tehtyä dokumentaarista, sinä saat tehdä musavideoita, sinä saat tehdä keikkakuvaa, potrettia, kaikkea siistiä. Minne se jalostuu? Onko sinulla mitään, miten sinä näet eteenpäin? Miten se lähtee jalostumaan tästä? Kun on hiljalleen saanut semmoista tiettyä varmuutta, käyttövarmuutta itseeni, ne. Ei välineisiin. Vaan itseäni uskaltaa tehdä ja kokeilla. Edelleen hyvin lapsenomainen semmoinen kokeiluhalu eri asioista. Ja mä oon innostunut ihmiskehon muodosta kuvakielestä. Ja mulla on mahtavaa, mä oon päässyt jooga-ihmisten kanssa, jooga-ohjaajan kanssa kuvaa tankotanssijoiden. Ja nyt mä oon tehnyt ilma-akrobaatin Kaisun kanssa ihan mahtavia juttuja. Käyttänyt hänen vartaloa ja rakentanut muotoa. Ja mä oon innostunut siitä ihmiskehosta. Ja sitä kautta rakentaa erityyppisiä juttuja, ruveta viemään vähän, tuoda sitä omaa kauhupuolta sitten jatkossa ja rakentaa sitä tavallaan ihmisiä, ketkä on masteroa jonkun oman jutun ja dokumentoida sitä, mutta viedä siitä sitten taas suoraan se oman mausteen siihen. Se mä oon helvetin innossani siitä. Mikä se on seuraava kuva, minkä sä tuut ottamaan? Seuraava kuva, minkä mä otan, niin on itse asiassa... No niin kun jos oikeasti seuraava kuvaukset on sovittu parin päivän päähän, bändikuvausta Spirit Riserille otetaan tämmöistä happosesta mystisestä proge-bändistä mystisiä kuvia. No se on sitten varmaan... Se on seuraava. Se on sitten varmaan seuraava. Siellä on värivaloa ja savukonetta ja kaikkea outoa. Mutta mä kuvaan tosi vähän enää, on kieltäytynyt maksullisista kuvauskeikoista. Mä vapautan itseäni vaan koko ajan tekemään luovaa. Mä en halua, että kukaan sanoo mulle, että ota tää kuva. Minkä takia mä jo 2-3 vuotta sitten vannain studion, ajoin alas Facebookit, nettisivut. Joo. Tein taloudellisen itsemurhan sillä, että pääosan kaikista kuvauskeikoista kieltäydyn. Ja panostan sen ajan vaan tekemään omasta intohimosta omia juttuja ja saamaan niitä visioita pois päästä. Koska sitten on kuitenkin ammattiylpeys ja haluan hoitaa asiat hyvin ja se vie vitusti aikaa. Ja on valmis, maksan sitten sen, mitä se vaatii, että mä vaan saan sen oman kuvan, mikä mulla on päässä ulos. Ja koko ajan enemmän rakennan sitä puolta. Ja sitten kuulostelee, niin
Sehän on vaan niinku sul... nälkä, lisää, lisää, joo, lisää. Joo, ja tää, se on niinku siistii, vitu siistii, koska se on eteenpäin ajaa ja se on intohimo. Se koko aika on uusia juttuja ja se, se on semmoinen niinku lonkero, että menee joka suuntaan. Sit ton mä haluan tehdä ja sitten mä haluan tehdä ton ja kokeilla tätä ja miten tää toimii. Ja... Mulla se jotenkin... Tietysti itse, mulle tää nyt on... Tämä podcastin tekeminen, niinku kokemusten jakaminen ja keskustelu ihmisten kanssa, mulla on joku kauhea sana, mutta fakta, etsikkoaika. Mulla on joku, mie nimittäin osais vastata tuohon niinku, omaa projektiin. Miehän aina erittelen niinku sen, niinku, että miten mie ilmaisen itseäni ja sitten muu tekemiin, en mie osaa sanoa, mitä mie... ottaisin itse. Ja sen takia ehkä yksi, mitä kans mä oon niinku toistanut, että mä käytän tätä nyt. Mä imen vaikutteita ja kyselen ja fiiliksiä ja kaikkia. Marko Rantasen kanssa puhuttiin niin, ja tultiin kumpakin sama tulokset, että jotain on tapahtumassa. Mä oltiin jotenkin samassa tilassa. Että jotain on tapahtumassa, joku iso. Ja minä tiedän, että ne on mahdollisesti jotain tuotannollisempia juttuja, mitä me jotain, niin koska kehittyy taas uuteen. Mallitestejä ja potretteja ja kaikki, niin me on hakannut helvetisti. Että joku Christian Schuller-henkinen, joku iso semmoinen vaate, jotain semmoisia makeita juttuja, mutta aika näyttää. Länkytetään ja opiskellaan ja haastatellaan nyt, ja se tulee sitten, pitää antaa aikaa no. ja tilaa itselleen. Ja se, että miten onko sulla niinku sulla tekeminen siinä, mutta tutkit siihen ittees kans niinku tekijänä, et mitä sulla on sanottavaa, ja sitten että siitä draaman kaarta tavallaan siinä omassa niinku tarinassa. Käykö sulla tällainen kela päässä? Ymmärrätkö mitä mä meinaan? Niinku että mistä sä oot tulos, minne sä oot niinku menossa, rakennat sä itse omaa päässä semmoista? Päämääräthän mulla on, mä oon taas sitten, mulla on aina ollut päämääriä jossain kaukana. Joo. Haaveita ja hyvin moni niistä on toteutunut pitkäjänteisellä työllä. Ja työmäärä valtava aina. Jos sä haluat johonkin, sun täytyy asettaa tavoite, vaikka se olisi 20 vuoden päässä. Mutta kun sä tiedät, että se on siellä taustalla, niin sun kaikki päätökset muokkautuu sen mukaan, että se ajaa sua siihen yhteen pisteeseen. 15-vuotias Petri haaveili omasta tatuointiliikkeestä. Morjens. 42-vuotias Petri on omistanut sellaisia aika pitkään. Mä oon käynyt koulussa puhumassa tatuojaurasta ja yrittäjyydestä ja mä varoitan aina näitä kakaroita, että kannattaa varoa, mitä toivoo. Just näin. Sä oot kuses, sit kun se toteutuu. No tässä tullaan siihen, että kerro terveiset, mitä sä haluat sanoa nuorelle tai vähän vanhemmallekin. Täytyy muistaa, että mä aloitin 33-vuotiaana kuvaamisen. Että ei taas, ei sun tarvi olla kakara, että se alkaa jostain viisivuotiaana. Dude, mie leikin viisivuotiaana ja mie tiedän pikkukivillä. En mie oo sitä, mie aloitin 33-vuotiaana kuvaamiseen. Kaksi tikkuristia ja leikin munilassa. Just näin, niin kuin äsken sanoi. Vuole kaksi tikkua leikin munieskaan. Mitä sulla olisi, niin kuin, siellä tuli jo pari, mutta tiivistä. Mä sanon ensin sen, että mun on ihan helvetin outo olla tässä tilanteessa nyt, tässä tilassa. Mä tuun puhumaan kuvaamisesta, on tosi outoa mulle, koska musta tuntuu, että mä oon tosi alus kaikessa. Ja tää oikeastaan, jos joku muu olisi tätä kysynyt, niin mä olisin ehkä miettinyt kaksi kertaa. Mä oon käynyt pari luentoa, mitkä on tosi outoa, siistiä, että joku kiinnostunut ja että mulla on jotain sanottavaa. Ihan mieletöntä, aivan vitu siistiä. Ja kun yhtäkkiä sit onkin ja on tullut tehtyä ja kaiken näköistä ja jotain, ja jos pystyy jotain auttamaan, että ne pääsee. Sitten tullaan taas tähän, että jos joku kokee, että mulla on joku, mikä mä voin jeesaa jotain, niin mua saa tulla nykiin, mä tuun mielelläni autan ja mitä ikinä tahansa. Koska mua on autettu aina ihan helvetisti, niin mä haluan päästä antaa sit samaa ulospäin. Jeesaan aina kaikessa. Mulla on varmasti just niitä tekijöitä, joilla ei ole salaisuuksia. Se on tässä. Se on tässä. Mutta mä luen foorumeita, mä en kirjoittele foorumeita, mä en hengaile juurikaan kenenkään kuvaajien kanssa. Mä oon itse ihmisten kanssa, kenestä mä välitän ihmisenä. Mulla on ihan sama, että ajat sä
rekkaa tai mulla ei ole semmoista tarvetta bondata muiden kuvaajien kanssa. Miksi tämä on tosi outoa? Mutta samalla tuntuu tosi hyvältä päästä jakamaan omaa intohimoa. Ja kakaroille, on se sitten kakara 15 tai 45, koska mä haluan olla vielä 45-vuotiaan kakara. Kamera käteen, ulos, kuvaa, katso joku tutoriali, dokumentti, me uudestaan sinne ulos. Toista, repeat, 10 000 kertaa. Ja joka kerta, kun tulee se olo, että mun pitäisi tänään lähteä kuvaa, älä mene, koska sun ei pidä tehdä mitään. Jos susta tuntuu, että sun pitää tehdä, niin tee sit jotain muuta. Me kävelylle tai vedä kännit tai pelaa, mitä sä haluat tehdä. Mutta jos se kääntyy siihen, että mun pitää tehdä, lopeta ja anna aikaa, koska sit tulee pakko ja se ei ole enää kivaa. Ei se pitää, se täytyy haluta tehdä sitä asiaa. Pätee tietysti kaikkea, mutta et se ei tule siitä, että minun pitää mennä ulos, koska minun pitää olla valokuvaaja. Ei toimi koskaan. Ja mikä siinä on se, että mun näkemys, halu ei riitä mihinkään? Intohimo. Intohimo. Koska silloin, kun sulla on intohimo tehdä jotain, sinä et välitä, mitä se maksaa, kuinka paljon se sattuu, mitä siinä teet, sinä vaan teet. Se halu jää pois. Sinä teet. Sinä vaan teet. Ja minä olen kokenut sen itse. Ja tänään just sanoin. Fjällrävenin putkirinkka. 20, itse asiassa toi sama kela. 20 metriä piuhaa. 2 studiosalamaa, 4 jalustaa, poikkipuomi, joskus jopa pien paperikainalos, tietokonevaatteet. Maiharit tiukalle ja et 2,5 vuotta sitä aluksi. Ja missä se ei se muistan yhden reissun, me tuun Tampereelta 14 tuntia studioa. Nälissä, tietysti röökii energiajuomaa. Sitten 5 tuntia takaisin Porvooseen. Ja minä kävelen sen viimeisen 25 minuuttia sitä jäistä, täys talvia, pakkanen kato. Ihan jäässä hiekkatie, 25 minuuttia sitten vielä himaa, ja minä kaatuun 3 kertaa sen rinkan kanssa ja pimeydessä ja kaikki. Minä nousen ylös kuutamo ja kylmä. Minä ajattelin, dude, I'm doing this. Nyt minä saan tehdä sitä. Eikä se ole, että siinä niinku, ei se tunnu pahalta, koska se on siisti. Nyt siellä saa tehdä sitä ja pitää olla kiitollinen, että saa tehdä. Ja nöyrä siinä, mitä tekee. Tullaan taas tähän näin kuvien ansaitsemiseen joka kerta ja kaikkiin, mutta kyllähän se vaatii duunia. Ja vaikkakin voi mennä raskaaksi ja kaikki, niin ja menee, tämä ja meidän, pitääkin me, mennä, mutta me, niin kuin menee, mutta kun sen pitää olla sitten kivaa kanssa. Ei se saa niinku. Se sanoi äsken, että raskaaksi ja vaikeaksi voi mennä, mulla on mennyt. Oh. Ei se ei ole enää niin kuin, me on ollut siellä kivan toisellakin ja puolella. Tuosta tullaan mun elämäfilosofiaan silleen, että kun kaiken pitää olla kuitenkin hauskaa, mikä on oltavissa hauskaa. Kaikki ei ole hauskaa, elämä ei ole hauskaa, eikä ilosta koko ajan. Mutta ne asiat, mihin mä voin vaikuttaa, sen pitää olla kivaa ja mukavaa ja studios kivaa ja ihmisten kanssa kivaa. Ja, koska meillä on yksi vitun elämä, niin kuin joku on joskus sanonut. Yksi paska elämä. Nautitaan siitä ja tehdään kivoja juttuja. Ja vaikka sun pitää, siinä tullaan kyllä, että sä joudut uhraamaan. Sä et voi saada kaikkea. Mä olen valintani tehnyt, ei ole perheitä, ei ole lapsia. Mutta että mä pääsen siihen pisteeseen, että mä pystyn sanomaan sen niin kuin mä haluan taiteellisesti tai mitä ikinä tatuoinneissa kuvauksessa, niin se on, tämä tie on kuljettava kulissa loppuun. Palkinto on siellä. Sä et voi kulkea näin. Se ei ole ainakaan normaali ihmiselle mahdollista. Eikä ole, ei superlahjakkuuksia. On lahjakkaita ihmisiä, ketkä omaksuu asioita, mutta yhtään lahjakasta ihmistä kukaan ei ole harjoitellut. Ei löydy mistään. On se kitara tai juoksu tai mitään. Mikä ikinä? Treenin määrä. Se on kauhean. Siis se on. Voiko tietää siihen, ei ole. Jos on, niin kertokaa, kyllä mä otan sen tässä kohtaa ihan vittu. Kyllä tässä nyt on jo päätä seinään hakattu, että välillä tekisi mieli heittää kaikki ulos täältä. Ja tarkoitus ei ole, se menee tosi raskaaksi se puhe, ja kun peilaa itsensä kautta, että on ollut, on tehnyt paljon, mutta
Se on silloin se on siistiä, kun se intohimo puskee sinua eteenpäin. Sehän on mahtava. Sehän on sellaista koko ajan sellaista niinku yläpilveä, tietysti. No, niin, se on lapsen olla omasta riehua ja ihan vitu siistiä ja innossa. Ei malta mennä nukkuu, kun paamu lähtee töihin, että pääsee äkki kotiin editoimaan jotain kuvia, tai ideoimaan. Eikä saa pelkää niin kuin, ja kaikista tärkein, monipainottaa ja maailman totuus, ei saa pelkää epäonnistumista. Ei, koska se on parasta tapa oppia. Se on parasta tapa oppia oikeasti. Ei se, sä et ikinä opi tietämään, mitä sun pitää tehdä toisin, jos et sä epäonnistu. Ja tekee omaa juttua. Mikä se ikinä onkaan. Mikä se ikinä onkaan, tekee sen, omaa juttua. Kun sä kokeilet, entäs tonne ja täältä, ja sitten mä tekin tota, ja kun tarpeeksi varastaa, niin sitten tulee oma. Just näin. Pete Voutilainen, kiitos. Kiitos, Hamoran Näri. Tämä oli siistiä.